Tervehdys ja mustaa joulua pukkaa ainakin tänne Helsinkiin, vaikka hetken näytti jo hyvältä ja oli sellainen pieni toive, että Helsinkiin saattaisi tulla valkea joulu. Hetken näytti hyvältä myös koronan kanssa, mutta sitten omikron tuli ja pilasi bileet. Tässä viikolla pääministeri Krista Kiuru, perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru otti ohjat ja nyt ollaan taas veitsen terällä. Korjatkaa, jos olen väärässä, mutta nyt ollaan sitten tilanteessa, jossa 600 000 suomalaista kaikin voimin välttelee ensimmäistä koronarokotusta. Ja samaan aikaan toiset 600 000 suomalaista pyrkii kaikin keinoin saamaan itselleen kolmannen koronarokotuksen. Pula on kuulemma rokottajista, mitä on kyllä aika vaikea uskoa, kun katsoo, että samaan aikaan työterveyshoitajat ympäri maata kiertävät ihan työpaikoilla pistämässä influenssapiikkejä, siis näitä tavallisia influenssapiikkejä. Tässä on koronapassin kanssa rähjätty perustuslaista, mutta missä nämä perusoikeustalibaanit ovat nyt, kun puhutaan yhdenvertaisuudesta? Nimittäin samaan aikaan, kun Vantaa, nyt esimerkiksi Vantaa tässä Helsingin vieressä, rokottaa jo kovaa vauhtia kaikkia alle 60-vuotiaita kolmatta kierrosta, niin Helsinki pohtii suunnittelun kaavailun aloittamista ehkä jo tammikuussa. Yhdenvertaista, eikö totta? No ehkä tähän sopii se vanha kaljamainos niiltä ajoilta, kun oluen reviiritaistelu oli vielä niin kovaa, että markkinointialueet olivat panimoilta rajattuja. Olvi, jos et saa sitä sieltä, missä asut, muuta. Sitä jotenkin jaksaa ymmärtää, että porukka keuhkoaa jostain F1:sistä, mutta miksi ihmeessä jotkut riehuvat jostain F3-vitosista? Ruotsista kuuluu taas kummia tai oikeastaan tavallisia, nimittäin Gävle Bocken paloi viime yönä. Se onkin tässä 4 vuotta selvinnyt, sillä viimeksi Gävlen olkipukki poltettiin vuonna 2016, mutta ei hätää, I'll be back.